No niin, nyt alkoi tämä neljäs osa tässä näin. Katsotaan tässä, mitä tässä tapahtuu. Tuota ottaa tuota puita lisää nyt. Tässä on kumma, kun ei vielä voi niinkö rakentaa niitä nuoleja. Et onko se joku taito puuttuu siihen, että... Muistin aikaisemmin, kun olen pelannut, että siinä pystyy aina rakentamaan noita nuoria. Näitä vihulaisia vielä pyörii täällä. There she is! I'm under fire! Kiitos. Tästä näistä vihollisista aina jotain. Pisteitä. Katso taas nyt. Jotain pisteitä, mistä saa XP-tä ilman muuta. Siellä vielä lisää ukkoja. Siellä menee yksi. Ei kun perää vaan. Kymmenen XP:tä saa siitä, joo. Onko siitä vielä missä, vai onko enää missä? On niitä tuolla valokilla näkyy. Joko meni viimeinen? Ei, on siellä vielä. Äkkiä puskaa vielä. Then they retreated away from the facility. This was a coordinated thing. They're trying to spread us out. Tell them who fucked this up. Who was that? You're mine. Hän edes päähän osuu, niin tipahtaa heti, kun vihollis. Tää on kyllä hyvin tehoton tää jousipus, joka aseena on. Ennen kuin saa lisää demakea sitten pelin edetessä. We're gearing up. I was on the first flight to Siberia to secure the old Soviet installation now. We're arriving every minute. Konstantin gave a speech to the new boots, and I stayed in the back to watch. Love hearing him speak. Never gets old. I was never much for believing, but it was just words before. This is something more. It's truth. I was broken once. Trinity is making us whole again, giving us a purpose. A new world awaits. Even those who don't believe will have a part to play. Tässä osat saa tuolla myrkkynuolia kaksi, mutta mä en muistanut, että se on tuo keskusnappula, vieritin nappula siinä. Sitä täytyy painaa.
Ja enkä mä just sitä kokeile, niin yks tuhlannut sitten niistä vetää tyhjä päivä. En keksi, missä se on? Saa jotain, ja mitä. Jotain palkkiota siitä saapi. Lähdenkö mä takas tolle kämpille sitten. Ohi meni. Täällähän se on nyt käynyt. Kato mitä, onko mulla mitään pisteitä. Sais niinku eteenpäin siitä mun tehoja. Onhan siellä killsia, inventoria, weaponia, jotain parannuksia. Bravle Hunter Survivor. Dotke. Että me intoon veapon. Tuolla ei ole mitään parannusta. Inventor. Ammonation. Ampuja. Ammuksiin. Sain jonkun parannuksen. Tuolla nyt saa enemmän luotekeja, ei mulla ole mitään aseita. Tää aseita löytyy kyllä tästä sitä matkan varrella pikkuhiljaa. Rynnäkkökivääri on tykännyt käyttää, mutta se on kyllä vähän sitten... Milloin se sitten tulee? En mä edes muista, missä se sen rynkyy. Jaa, nyt mä muistan, missä on sit sellainen se kaappaa yöntä viottoita. Siellä on parantavia marjoja, terveyttä lisää. Tässä on vuohan nenä. Lähettävät sinne karhuun luokse tappelee taas. Ja sikö ei saa, sitä ei meinaa saada hengiltä. Ai ai. Nyt! Se oli se myrkkyluo. Nyt niitä ei ollut kaksi, nyt mulla ei enää kuin yksi. Kun mä keksin ton myrkyn, mistä se saa ton myrkyn? Ja niin siellä se on. It's still there. Pakko päästä tämän ampumaan täältä, koska ei pääse muuten eteenpäin tässä pelissä. What's on time? Äkkiä karkuu. Oh
Vielä on. Uutta lisää. Täällä on lisää näitä nuolia. Siinä. Sitten taas sama laukku. Tuosta saa sitten niitä myrkkynuolia tehtyä, noita sieniä, kun saa kerättä. Lisää vaan. Hyvä. Ei päästä karkuukaan enää. Mä oon yks kinkkinen toi. Mitä nuolia on tuossa vielä? Täältä karhun luolasta eteenpäin. Pakko saada hengiltä. Ei vieläkään kuolta. Äänestä päätelle. Kaksi osumaa ainakin, noin meni oikealla. Vähän on loska kesikko. Keliko noin lorisee noin askeleet. Siellä on yksi myrkkynuoli. Mä tässä tajusin sen käyttää sitten. Joo. Ai, eikö se vieläkään kuollu? Hyvänen aina. Nyt se kaatuu.
See how tough they are. The fugitive prophet has crossed out of the Empire and now turns north. I'm now in unfamiliar territory. The Order of Trinity was clear. I am to pursue the false prophet and his adherents to the ends of the earth and wash away his heresy. But I believed I could overtake him months ago. Still, he eludes me. He crosses Khazar land and across the Caucasus Mountains. Here, I'm at a disadvantage. I speak a dozen tongues of the Empire, but in the hinterlands, I'm often left to communicate with little more than a sword. The Prophet, it seems, speaks every language, as if he were born to them. Mikä sen jalkapistoo? Siellä mitään pistoolia ole. Laatikosta löytyy. Se on 25 XP. From bone. This looks like Mongol craftsmanship. Tää osassa 5. Sielläkin löytyy jotain. Palataan sitten katselemaan. Ei oo mitään nyt. Ei oo mitään näytä, että saisi mitään parannuksia. Tuosta eteenpäin. Jatkuu osassa 5. Laitetaan sitten.